Ei mitään ottaa, kun... Ai niin, otan tää questi. Mä rupesin lähteä keulle heti. Anonymous informant. Vittu se on. Voi vittu, wow, miten tää hieno oli täs? Tää oli varmaan joku rekry. Ei ollu, ei älä yritä. Mitä se näkee mut täällä? Vittu tietää missä anonymous informant on. Ai vittu. Kuoli. Mulla on sika vähän heiltti. Oi vittu. Täällä oli joku jäpä, joka vaan oli olemassa hetken aikaa. Ja sit se vaan teleportoi. Se on varmaan anonymous informant. Hei, tossa kun tyyppi. Mä voisin flying tappaa se. Mitä? Oi! Tuo tulee joku... Valhalla joku. Mä voisin flying tappaa se. Jos mä vaan näkis jotain. No niin, nopee. Ota kantoa. Anna, no jotain siviilejä varmaan alkaa. Ai vittu. So slave, slave of your own people. Slay. Minne meidän pitää mennä? Mä näen vielä käs questi. Mä oon sika kaukana sieltä. Mä heitän tän tyypin vuorolta ulos. Fuck! Minkä tätä tietää vispeen paskaa? Mitä pillukka? Tää tuli saatana, mä oon aika huono lähitaistelussa. Jep, ne on helppoja tappaa lähitaistelussa. Ne ei saa puolustaa. Löydän ihan vitusti hyviä raheita. Ah, hei, nyt mä näen missä anonymous informant on. Mä oot ihan vitu kaukana musta. Mä oon jossain mainississa. Anonyymit alkoholistit. Täällä on vitusti ne tulityyppejä meikäläisiä. Ei mitään. Ei mitään. Oh shit the fuck. Tuliks leiju ilmas välillä? Joo, tää väliin vähän Se oli äsken yks semmonen tyyppi, joka käveli paikallaan hyvin pitkään. Mä enää nää sitä. Ai kun... Hello. Okei, se ei halua tehdä mitään, se vaan... jatkaa töitään. Yes. Ui fuck! Tää lähtee nyt tosta! I can't leave my post! Sekin kun se näki mut. Okei. Okei. Mä en tuu kusetus, mä oon täällä talon sisällä, mutta täällä on tämmönen huone, missä ei ovi sisään eikä ulos. Mitä? Tää on vaan tämmönen huone, missä on ikkuna. Ja ei mitään muuta. Mene ikkuna sisään. Miks sä tää kesti kaikki? Vitun riski. Mut kun mä oon eri huoneessa. Toastina! Miks me ei voida vapauttaa ne torjia? En mä tiedä. Jos me tapetaan kaikki, ehkä sitten. Mulla on sika vähän heltti, niin on myöskin Keboral. Miks tuo on jotenkin vaan ruumis? Miten reitti sä oot tullut tänne? No selkeesti. Mä ammoin tän Amnesia Needlen tästä seinän läpi. Okay. Missä sä oot? Sä tulet ihan sika kaukas. Välis varmaan neljä tyyppiä. Täällä on ihan kaikki on vaan delannut. Miks sä oot Mä en tiedä mistä sä puhut. Täällä ei oo. Mä voin vaan juoksena täällä vapaasti, kun täällä ei oo ketään, joka näkis mua. Mä en tiedä mistä sä puhut. Täältä on koko vitun kansa tässä mun edessä. Vittu. Oho. Noni, kantoon! Nyt mennään, jes!
tossa joku juttu. No niin. Mä tapaan tän tänne. Se on jo joku kuollut! Tän vieressä! Voi vittu! Me ollaan kohta pettä kaikki. Oh yeah. Bodies found! Missä? Onks Keko taas? Vittu täällä, kun ois kaikki kuollut. Mitä? Oi vittu, okei, täällä on yksi hengissä. Joo, siellä on, vielä tyyppejä. Me voin tulla tappaa niitä kanssa. One person. Mä oon heitin ton Ninja tähdin kuolijaksi. Ninja tähdin. Miten niitä käytetään? Miten niitä käytetään? Tää vaihtaa X-stä se ability. X-stä? Ja sit sen jälkeen panna R, se heittelee niitä. Aaaa, Contact Anonymous Informant. Aika, no mä hain nyt tiedot Anonymous Informantista. Vitality Potion. Ai niin, munhan totakin. Voi vittu. Siis oikeesti tää kuvakulma, kun menee näihin seiniin muuttua. Oi saatana. Se enää mua. Oh my god, pulssi kuuluu! Kuole! Jatkaa vaan tavallisesti. Mä en ole kaikki kuollut se ympäri. Mä oikeastaan tänne, missä on ollut 10 tyyppiä tonne taloon. Mä en enää korjaa edes mun perästä näitä jälkiä, kun mä vaan tapan kaikki ja jätän ne yhdessioon. Kituli ja konahtanut. Et jaksaisi tähän näille ruunille mitään. Mä oon vittu huonoin ninja vittu saatan kautta historian. No pasifisti. Pasifistaus. Pasifista tää on kuvaa. Hetkii ruumiita. Missä meidän toi questi on? Me ollaan tehty. Ei ku hups. Se olikin. Onks se informaation tyyppi just se sit se tyyppi? Siis se. Kenet sä tapoit vai? Niin. Mulla näkyy, että on jossain vitu syvällä tuolla mapin alla toi informat. Aa, tästä mä tein. Oho, mä kuolin, koska mä hyppäsin liian korkealta. Aikaa, eli te et voi enää kuolla. Mulla on vitu yksi HP! Mä oon täällä kuole. Joo, se informa. Mä tarvin sen skillin, sen abilityn, että jos se kombatisi, niin saa healthia takas. Eiku, ei ookaan, mitä vittua. Mun näkyy hetki aikaa toi. Oh, sakala. Sakala. Joku takala, mut sakala. Kuolema korjaa sinut. Vittu. Mitä vittua? Kuuleeks sä, mitä sä ite sanot täällä? Kuolema korjaa sinut. Onks täällä tunnelista jätä? Ei, kun mä puhun sitä nyt, kun sä täällä ylhäällä. Piti vähän kiipeillä. Piti vähän linjaa. Nyt pitää lähteä vittuun. Mä jossain kaivuksessa. Mä tapoin muutama on ihan turhaa näin. Onis found, nyt täällä näkyy, että näitä meidän jälkeen jääneet. Tämä on se dissaan näin neureet olla. Ei ne on jälkeen jääneet, jos ne on kuollu. Vittu kerttu. Vittu. Jälkeen. Kerttu joo, kerttu. Sut kuuluis laittaa vankilaa. Mikä se murha on? Kunnioitan niiden muistoa. Hei, pitää escapea, me päästiin tää. Kyllä. Saadaan varmaan kun teetä Mä en pääse tuon vitun paskaa. Joku vitun demon satana. Käydä huvikseen taas ajan kotessa. Mä en pääse täältä, kun tää ei aina ota niin... Ai. Kaikki tästä vielä perään. Moshimideno. Mä heitellen jotain näistä. Ah! Niin, mä oon täällä. Täällä vähän lepää meret. Mä en kerralla kertaakaan. Toisaalta ehkä sen takia, koska sieltä on tapettu kaikki. Siltä mun reitä. Ah, hei, mulla on yksi OP! Älkää antako mun kuolla!
Nyt vitussa. Ei, kun me hävitään tää, jos mä yhdessä kuolet. Voinko sä tappaa näitä tyyppejä? Aina äkkiä, sulla on se vitality-juoma, juoda se. Ota ei mulla oo. Tappakaa näitä tyyppejä, niin mä selviin sinne. Mä tiedän, miten käy. Siihen katolle meet sinne eikä piiloon. Koska sä tuut nyt tota kautta, missä noi näkee kaikki. Mä oon paras ninja. Body is found. Mä tein tämmösiä rolleja. Mä pääsin pois. Näin, mä katsoin. Oho, mä selvittyn. Nyt on vaan kekosta kiinni. Ja toisella. Aa, niin kun sä, sielläkin on kans exitti. Oh. Me helpottaa keko vähän sitä sun ulostuloa. Tuu nyt tänne. Se on jo exitti. Mä oon jo exitti. Mä oon täällä toisella. Aa. Mä pitääks me, mä luulen, että me pitää kaikki mennä samalla exitille. Nää, kunhan pääsee pois. Ok. Ruuso on nyt tullut, niin me voidaan mennä. 7. Mitä me ollaan ghost? Ja saadaan B tästä. Body is fucked piece. Players discovered piece. Ghost. Ja saatte Ingen Blade. Me tapettiin enemmän mitä jäi eloon. Oli 20 elossa, me tapettiin 37.